kaikkia kohteita. Onko sakkana mitä käytetään? Vittu kuvaajaa! Sit voi rushaa. Kuvaaja! Kuvaaja! Mihin se russi jäi? Me tarvitaan ainakin 4 pirttiä.
Oh, sorry. Naps. Viro, purkas sieltä, ammut tosta ikkunasta ja hallin toisessa päässä on yksi jätkä. Tää Miro. Se on siellä hallin päässä, et näe sitä siitä. Näkee päin täältä. Mistä? Hallin päässä. Ota vaan! Vittu! Hyvä on! Sormille saa. Jos päästä kiertää, niin se on toinen puolella. Eikö se ole aina? Tästä paikalla yksi. Sen on lupaa. Viro, toisen puolella yksi. Okei. Okay. Pas, ei.
Kikeböi? Tuossa kulmalla. Se skräkki! Siellä ampuu joku. En oo pitkä aikaa. Skräkki! Mettä! Ei testi vaan! Yks pois! Tuo mä en näe missä ne loput on. Toi kaveri kossa. Eikä mukaan osunut. Tästä ei kyllä tuu. Pojat, ei tästä tuu tälleen mitään. Asuma! No, mitkä on päivän kommentit? Asia teki jo kaksi kertaa. Ei uutta, tervetuloa joukkoon. Ei saatana, vaihdilevy paska. Niinhän se sitten. Ja vesakuva meni. Vittu on mielestä tänään täällä. Purkaa kerran ja purkaa kierboksia. Jaa, se on aika suoritus. Unohtui toi lätsi. Häh? Lätsi unohtui.
Siellä sitä hyvää tuppaa olemaan. No, mutta oliko kaikilla kivaa tänne? Oli. Helvetti. Montas tiputit? Yhteensä. Yhteensä on varmaan 30. Lähemmäs. Se on herttästä, kun se on... Kolme peli oli ihan saattona hyvin. Niin, ja se yleensä, tai sitten ne on ihan kaikkein huonommat pelit. Niin. Vaihtoehtoisesti. Mitä isompi vika, sitä isompi leikki. Mitä sä kaikkea sä oot tehnyt tuolla? Männän vaihoin 15 edes. Kädestä toista pääsi. Granaattikin pitäis vielä hommaa. Se on naattia tuolla. Kaikki täällä nyt koriste. Se on oikein raha, ei pitäis ammata lipo, koska mä jäis kätti tää taas 12 vuotta. Kallis koriste. No, joo, 80. Joo. Näin, että onko sulla pistoolia vielä? Veli-ohe! Olisiko se nyt pistoolihipat? Päivän lopetus. Tää ulkopiippu on... Onks tää vielä blowback? Joo. Oh. Tää piippu on... Tai niin, saman kokoinen kuin klokit. Se on vähän... Toi on miehekkään kokoinen kyllä. Oh. Pitää olla miehkä tosi. Niin no, tässähän on tämä sen pikkuveli. Tuo on hyvä vertailu, tähän pistäis rinnakkain. Olis kaksista aika pelottavaa.